organisaatiopsykologian tutkimuksessa on huomattu, että se on tavallaan niin sellaista moni, merkityksellisyys voi olla monitasoista. Niin kuin tasoista. Eli, eli, on henkilökohtaista merkityksellisyyttä, on sitten vaikka niin kuin työhön sellaisenaan liittyvä merkityksellisyyttä, sitten on oikeastaan näiden työtehtävien tavallaan merkityksellisyyttä ja sitten lopulta niin kuin organisaation ja kenties jopa koko yhteiskunnan merkityksellisyyttä. Että se on niin kuin monitahoinen, monitasoinen ilmiö. Ja yleensä se syntyy ihmisessä kokemusten puitteissa. Merkityksellisyydellä on usein sellainen niin niin äh, laajempaa tarkoitusta palveleva rooli. Eli tietyllä lailla niin kuin se on, vaikka aamulla on vaikea nousta, kyllä me sitten niin kuin tavallaan meneen, koska sitten kun minä vaikka niin kuin tässä nyt osallistun tähän työhön, jollakin tapaa tämä maailmaa, Tulee tästä paremmaksi. Kyllä sillä on merkittävä myös motivoiva rooli. Välillä pitää sietää sitä vaikeutta. Välillä se tuntuu tosi, tosi tahmealta. Mutta sen jälkeen kun me pystymme sitä reflektoimaan, me tunnistamme, jes, olen pärjännyt. Olen pystynyt. Olen osallistunut. Olen antanut. Miten Aava voi auttaa suomalaisia organisaatioita tekemään parempi valintoja tänään, jotta ne voi paremmin ja menestyy paremmin huomenna? No kyllä, meidän työ on auttaa asiakasta menestymään siinä omassa bisneksessään. Ja, ja nyt sitten nämä voimavaratekijät on sellaisia asioita, joihin me uskotaan, että niitä valmentamalla ja niin johtua esihenkilöitä kuin työntekijöitä, niin yritys saa paremmat valmiudet sitten te tehdä niin kuin kestävää ja kannattavaa bisnestä. Arvon kuulia olemme täällä Aavan studiolla työterveyspsykologi Anna Mäkisen kanssa ja jutellaan niinkin isosta aiheesta kuin merkityksellisyys. Niin tervetuloa Anna tänne studioon. Kiitos. Ja sä äsken just ennen kuin nauhoittaa, niin itse asiassa kerroit tästä sun suhteesta merkityksellisyyteen, niin haluaisitko kertoa vielä uudestaan, että miten olet päätynyt Aavalle ja mikä sulle on merkityksellistä tässä työssä? Joo, oikeastaan merkityksellisyys teema ja Merkityksellisyyden merkitys sai minut vaihtamaan, tekemään päätöksen, että minä haluan 20 bisneksessä vietetyn vuoden jälkeen vaihtaa nimenomaan työterveyspsykologin tehtäviin. Eli olen ollut johtamassa isoa, isoa konsultointiorganisaatiota ja, ja, ja huomasin, että, että, että sen työn puitteissa vietin suurimman osan ajastani. Äh, varmistamalla, että asiakas ymmärtää, kuinka merkityksellistä tämä projekti heille on, kuinka merkityksellistä on, että meillä on tavallaan, niin kuin me olemme vuorovaikutuksessa ja, ja ymmärrämme heidän tarpeet ja tuomme ne, sitten toteutamme ne ja sitten varmistamalla, että mun oma organisaatio, jossa oli tyypillisesti yli 50 insinööriä, että he kokevat, että he tekevät todella merkityksellistä työtä. Joo. Ja onko Aava hyvä paikka niin auttaa ihmisiä löytämään sitä merkitystä työstä? Ei, joo, mä olen itse asiassa kokenut, olen viettänyt jonkin verran aikaa sitten niin kuin muualla myös työterveydessä ja, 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 julkisella puolella. Ja itse asiassa kaipasin sellaista niin kuin, äm, organisaatiota, jossa vuorovaikutuksella on tilaa. Merkityksellistä ei, merkityksellisyyttä ei synny ilman aitoa läsnä olevaa vuorovaikutusta. Jos organisaatio on liian iso, jos, jos siellä ollaan kasvottomia, jos siellä on niin kuin vaihtuvuutta, me emme pääse siihen henkilökohtaiseen kokemukseen. Ja kuitenkin psykologia ja terveydenhoito on tiimityötä. Se tehdään vuorovaikutuksessa. Iso juttu heti alkuun. Tota, merkityksellisyysteemaa on sivuttu muissakin tämän podcastin jaksoissa. Ja tullut esimerkiksi työn sujuvuusjaksossa puhutaan siitä, että merkityksellisyys voi löytyä sieltä yrityksen missiosta. Eli niin kuin sanoit, että saada ihmiset kokemaan, että yritys tekee merkityksellisiä asioita, mutta myöskin muistakin asioista. Mitä se merkityksellisyys sun mielestä on? No, merkityksellisyys on mielestäni pääosin siitä, että on tietoinen, mitä on itselleen tärkeä. Mitkä asiat oikeastaan niin kuin, ovat keskeisiä. Minulle ja silloin kun mulla on se tietoisuus, että mitkä nämä asiat ovat, että miten minä toimin, kun seison näiden asioiden, näiden arvojen takana, niin se alkaa mielestäni. Ja itse asiassa siitä on aika paljon tutkimustakin, joka vahvistaa sitä, että se on niin monitahoinen, monitasoinen ilmiö. Ja yleensä se syntyy ihmisessä ja hänen kokemusten puitteissa. Joo. Ja se sanoit tuossa ennen kun kuvata, että merkityksellisyyttä ei voi feikata. Että hetkellisesti yritys voi sanoa, että me tehdään merkityksellistä, mutta sitten jos johdossa ei näykään se, että he oikeasti toimivat sillä tavalla, kun he sanovat, niin sitten se nopeasti paljastuu. Joo, se on yksi, yksi näistä niin tavallaan seven deadly sins, eli millä tavalla tuota merkityksellisyys. Eli tietyllä lailla, kun, kun äh, rakentaa tavallaan sellainen kuilu sen virallisen, viestinnällisen Esimerkiksi arvopohjan ja sen todellisen mallintämisen välille, eli toisin sanoen eh, kommunikoidaan yhtä ja toimitaan toisin. No, mitä ne muut, kun nyt toit esiin, noin, että merkityksellisyyttä voi tuhota. Eli ihminen, joka tulee töihin ja ehkä hänellä on ollut merkitys, hän on kokenut, että se yritys tekee merkityksellisiä asioita, niin mulla oli täällä kysymys, että miten johtajat voi tehdä työstä merkityksellistä, mutta sä lähestytkin sitä sitä kautta, että miten organisaatiot tai johtajat voi tuhota merkityksellisyyttä, niin mitä nämä on nämä deadly no, sins? Joo, ne seven deadly sins, niinku, niitä voi oikeastaan, niinku, ähm, niistä voi kertoa seuraavalla tavalla, että oikeastaan me voimme niinku, vierannuttaa meidän työntekijöitä omista, usein myös yhteiskunnan niinku, arvoista arvoristiriidan avulla. Eli me voimme tietyllä lailla niin kuin väittää, kun, kun esimerkiksi nyt on aivan oikein, vaikka niin käyttää hyväkseen tätä työntekijäryhmää, tai me voimme sanoa, että joo, että tämä palvelee meidän toisen kvartaalin tulosta, jos me tässä nyt sitten muutetaan niitä pelisääntöjä. Eli, eli tämä voi, niin kuin, tätä usein perustellaan niin kuin tavallaan taloudellisilla syillä, tätä usein jollakin tapaa tavallaan niin kuin, niin kuin selitellään, mutta jos siinä on, työntekijän ja yrityksen välisellä vuorovaikutuksella jotain arvoristiriitaa. Kyllä se voi olla vaikea. Meillä on sellaisia tapauksia ollut tosi paljon, että tietysti voidaan ajatella, että, että mitä tapahtuu, jos jos olen mennyt esimerkiksi johonkin vaikka yritykseen, jolla on ollut niin kuin merkittävä yhteiskunnallinen rooli, ja sitten bisnesilmasto business on muuttunut, lainsäädäntö on muuttunut, ja, ja nyt tavallaan niin tämä yhteiskunnallinen rooli ei, ei, ei enää sitä ei enää pystytään niin kuin jatkamaan, silloin olisi hyvä niinku pysähtyä miettimään, voimmeko me jatkaa vanhoilla arvoilla, vai pitää sanoa, että joo, me olemme itse asiassa saman niminen yritys, mutta nyt me emme voi jatkaa samalla tavalla. Silloin me palvelimme tällä tavalla, nyt meidän tavalla, niin nyt me haluamme niinku ottaa e, valitseviksi arvoiksemme niin kuin näitä uusia asioita ja panostaa siihen, että ne ovat todellisia ja niiden takana on myös ne teot. Mm. Eli se, että niin olla relevantteja siihen myöskin, mitä maailma tarvitsee. Niin Joo, se on ja mitä maailma tarvitsee, mitä se yhteiskunta tarvitsee, miten ne asiakkaat tarvitsevat, ja myös olla niin kuin, tavallaan, niin kuin, siinä, sillä tavalla niin kuin, aitoja ja rehellisiä, että myös tavallaan meillä on niin kuin, ne arvot ohjaavat myös meidän oma toimintaa, eli meidän organisaation toimintaa, eikä ainoastaan tavallaan, sitä, miten, miten yritys tavallaan on kohtelee tavallaan, asiakkaita. Joo. No sä sanoit aikaisemmin, että jollekin työ voi olla puhtaasti transaktionaalista ja sellaisenaan merkityksellistä. Niin mitä merkityksellisyys tai mitä se eroaa niin kuin yksilön näkökulmasta se merkityksellisyys? Ja onko edes semmoista kuin yrityksen merkityksellisyys vai onko se yhdistelmä niiden yksilöiden äh, merkityksellisyys? Joo. Itse asiassa ähm, mielestäni on. Siitä on myös tavallaan äh, erityisesti äh, organisaatiopsykologian tutkimuksessa on huomattu, että se on tavallaan niin sellaista moni, merkityksellisyys voi olla monitasoista. Niin kuin tasoista. eli, eli on henkilökohtaista merkityksellisyyttä, on sitten vaikka niin kuin työhön sellaisenaan liittyvä merkityksellisyyttä, sitten on oikeastaan näiden työtehtävien tavallaan merkityksellisyyttä ja sitten lopulta niin kuin organisaation ja kenties jopa koko yhteiskunnan merkityksellisyyttä. Eli on mahdollista, että, että esimerkiksi niin kuin henkilö ymmärtää, että tässä on mun arvot, nämä asiat ovat mulle tärkeitä, hän seisoo niiden takana, hän toteuttaa ne vaikka niin kuin olemalla, vaikka niin kuin, ö, osallistuvaa, vanhempi, avulias, naapuri, ö, jotenkin niin kuin, ö, ystävällinen ö, kollega, mutta esimerkiksi oman työn osalta hän kokee suorittavansa vaan tehtävä. Mikäli hänellä on se hyväksyntä sille, että jees, että tavallaan niin kuin tässä minä käytän tiettyä osaamista, tulen sinne tiettyyn aikaan, annan sitä panosta sen tietyn ajan ja poistun. Öö, kyllä mä uskon, että tämä on, tämä on henkilölle mahdollista, yksity, niin kuin yksilölle mahdollista. Joo. Onko sitten sit organisaatiolle jotain haittaa, jos on tämmöinen yksilö, jolle se on vain transaktionaalista? Ähm, joo, siis äh, onko. Hyvä kysymys. Äh, tällainen niin kuin, äh, empiirinen tieto myös kliininen kokemus osin, koska minulla on aika paljon myös äh, äh, työnohjaus- coaching-asiakkaina niin johtajia. Kyllä, siitä niin tuntui olevan, ehkä jos ei haittaa, vaan, vaan, sitten jää, yritys jää saamatta, yritys jää saamatta sitä, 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 sitä työntekijöiden sitoutuneisuutta, sitä omistautuneisuutta, sitä, sitä valmiutta niin kuin niin kuin panna itsensä likoon, kenties sitä myös tietyllä lailla niin kuin, ähm, hyväksyntää myös niin kuin vaikeille kokemuksille, koska merkityksellisyys on sillä tavalla niin kuin erikoinen, että, se voi syntyä sekä positiivisissa että vaikeissa kokemuksissa. Eli tämä ei ole ainoastaan sellainen ää, tyytyväisyyden ää, tunne, että jes, olen pärjännyt, olen osannut. Tämä voi olla myös tavallaan sellainen tunne, että, että olen selviytynyt näissä vaikeissa olosuhteissa. Jos ajatellaan vaikka terveydenhuoltoa, jos ajatellaan myös tavallaan. Ee, joskus hyvin keskeisiä niin kuin toimialoja, jossa toimitaan painen alla. Välillä pitää sietää sitä vaikeutta. Välillä se tuntuu tosi, tosi tahmealta. Siinä kohtaa me emme välttämättä tunnistaa, että toimimme niin merkityksellisellä otteella, tämä asia on meille niin, koska tämä, ne vaikeudet ne painaa, ne, ne kuormittaa. Mutta sen jälkeen kun me pystymme sitä reflektoimaan, me tunnistamme Jes, olen pärjännyt, olen pystynyt, olen osallistunut, olen antanut. Joo, todella hyvä niin kuin pointti ja koen samoin. Ja nyt kun sitä merkityksellisyyttä syntyy joko sieltä vaikeuksista tai siitä hyvästä tai että tehdään jotain, mikä tuntuu merkitykselliseltä, niin mitä siitä seuraa sitten? Sitä? No, siitä seuraa juuri tavallaan niin kuin sellaista niin kuin henkilötasolla usein sellaista niin kuin suurempaa eh, oman elämän tyytyväisyyttä, mutta myös työhön tyytyväisyyttä. Sitä seuraa niin kuin sitoutuneisuutta, sellaista, että okei, tämä työ on, niin kuin tavallaan se on tärkeä osa, se rikastuttaa jollakin tapaa mun elämää. Eh, merkityksellisyydellä on usein niin kuin tavallaan, niin kuin, äh, laajempaa tarkoitusta palveleva rooli. Eli tietyllä lailla niin kuin se on vaikka aamulla on vaikea nousta, kyllä me sitten niin kuin tavallaan menen, koska sitten kun minä vaikka niin kuin tässä nyt osallistun tähän työhön, jollakin tapaa tämä maailma tulee tästä paremmaksi. Mm. Kyllä sillä on merkittävä myös motivoiva rooli. Ja mitä ongelmia voi seurata sitten tästä, jos, jos puuttuu se merkityksellisyys sieltä työpaikalta? Silloin tämä voi johtaa esimerkiksi... Mm, nimenomaan niin työupumukseen, tavallaan niin kuin työn imun menetykseen, sellaisen äh, pettymyksen, etsin nyt sana disillusionment, oli se englanniksi, eli tavallaan niin kuin pettymys siihen, mitä se työtodellisuus oikeasti on. Ja yhteiskunnan tasolla tämähän on tietysti niin kuin vakava asia, että jos me emme jos meille ihmiset kokevat tavallaan, että työelämä on jollakin tapana tavalla pettymys heille, että oikeastaan sieltä ei saa tavallaan sitä, mitä me kaipaamme, jotain itseään kenties jonkin verran suurempaa, jotain osallisuuden tunnetta sitä, että me olemme yhteisönä. Kyllä tämä voi seurata, sitä voi seurata juuri sitä, sitä tavallaan uupumista, sitä, sitä, sitä pettymystä, sitä, sitä, sitä sellaista tavallaan niin syrjäytymistä tai vetäytymistä tavallaan niin kuin työympäristöstä, joka tietysti niin kuin, niin kuin aiheuttaa niin kuin yhteiskunnallisesti mm. vakavia seurauksia. Niin toi on iso asia, ja tietysti niin kuin tämä asia voi lähteä ratkemaan yksilön tasolla tai yritysten tasolla tai yhteiskunnan tasolla, että jos yhteiskunta saisi jonkun innostavan tavoitteen, josta syntyisi töitä, että nyt lähdetään tekemään, niin sekin voisi luoda merkitystä. Mutta nyt me puhutaan, Pääsääntöisesti tätä kuuntelee ja Aavan asiakkaita on niin kuin yritysjohtajat ja yritykset. Mm -hmm. Niin mitä nyt niin kuin johtaja, joka kuunteli tätä ja toteaa, että mä haluaisin, että mun työntekijät kokee merkitystä, merkityksellisyyttä enemmän kuin nyt. Niin miten sen rakentumista voi vahvistaa ja miten Aava voi siinä auttaa? Joo, no mm, mä mielelläni haluaisin, että tämä mm, tapahtuisi sillä tavalla niin kuin, uh, yksilölähtöisesti, eli, eli, eli mm, mieluiten me näen, että tavallaan niin johtaja, joka on jossain yrityksessä, että hänellä on tietynlainen niin kuin tavallaan yhteys näiden omien arvojen ja sen yrityksen arvojen niin kuin välillä. Eli tietysti niin kuin usein on hyvä tavallaan niin kuin tunnistaa niin kuin omia arvoja ja vähän niin kuin nähdä myös sitä, että aha, miten ne mun arvot toteutuvat tässä niin kuin mun mun johtajan työssä, eli miten mä haluan toimia, kun minulla on vaikka niin tärkeää, niin vaikka tasa-arvoisuus, tasa että miten mä, niin kuin tavallaan, miten mä toimin, miten käyttäydyn johtajana. Ja sitten sinne sitten yrityksen tasolla olisi tietysti tärkeää, että, että huolehtia siitä ja varmistaa, että ää, organisaation toimintaa vastaa tosiasiallisesti sen arvoja. Että tämä ei ole vain sellainen niin viestintäharjoitus, Mm -hmm. Että me määrittelemme aivoja, arvoja, mutta me mietimme juuri sitä, että mitä se tarkoittaa, kun meillä on nämä arvot. Meidän pitää ne sanoittaa selkeästi ja toistuvasti ja meidän pitää tavallaan miettiä niitä käytännön vaikutuksia. Mitä se tarkoittaa tuolle meidän johtoryhmälle, mitä me kommunikoimme, mitä me olemme vuorovaikutuksessa, millä tavalla me, me vaikka suunnittelemme toimintaa, mitä me painotamme. Ja sitten tietysti niin HR-organisaatiolle sillä on tosi paljon merkitystä, eli, eli ne arvot ovat sellaiset tien niin niin tienviittaat, niin ne eivät ole tavallaan sellaisia, sellaisia vain tavallaan, niin koristeeksi olevia siellä tiettyjä otsikoita, vaan vain pitää miettiä, miten me varmistamme, että meidän esihenkilöillä on kykyä käydä niitä arvo -ohjaisia, merkityksellisiä keskusteluja. Onko mahdollista, että, että esihenkilölle ei mahdu tähän hänen aikatauluihin tilaisuuksia kohdata, tavata näitä omia alaisiaan, keskustella siitä, että miten juuri heidän työllään on merkitystä. Varmista se, että myös sen työntekijän oma näkemys, miten sitä työtä pitää aidosti tehdä, että se hyödynnetään, että sillä annetaan arvoa. Koska työntekijät, me uskon siihen, että, että me kaikki ihmiset oikeasti kyllä me haluamme tehdä työtämme hyvin. Ja me usein olemme siihen todella sitoutuneita, mutta ympäristössä usein on esteitä. Me tiedämme jopa kokonaisia toimialoja, joissa niin ilmeisesti tutkimukset viittavat siihen, että, että, että ne esteet ja, ja vaikeus tehdä sitä työtä juuri sillä tavalla, kun, kun, kun ne ammattilaiset haluaisivat tehdä, kun johtaa juuri siihen, että, että he uupuvat. Eivätkä jaksa omassa työssä. Joo. Onko vielä jotain, mitä sä haluat sanoa liittyen tähän merkityksellisyyteen ja merkityksellisyyteen työssä? Mä kannustaisin ihmisiä tavallaan niinku tutustumaan näihin omiin itselleen tärkeisiin, tärkeisiin niinku arvoihin, niinku pysähtymään siihen, miettimään, että, että mitä on minulle tärkeää ja mitä minä voin saada lisää tavallaan sitä merkityksellisyyttä myös niin kuin oman elämään. Ja myös katsomaan niin kuin sitä, sitä, sitä omaa työtä mielellään myös tavallaan vaikka, vaikka omien työkollegojen kanssa vähän käymään niitä arvokeskusteluja ja, ja lähestyä myös sitä esihenkilöä, pyytää sitä niin kuin tavallaan, niin kuin, että hei hyvä esihenkilö, että jutellaanpa vähän siitä, että, että kun minulla on aidosti tärkeää olla täällä, mä haluaisin ymmärtää, miten ne mun työtehtävät palvelevat tavallaan sitä, sitä meidän niin kuin laajempaa tarkoitusta. Tämä jotakin olisi minulle motivoivaa. Me me kannustamme tavallaan niin kuin olemaan siinä myös aloitteen tekijä. Se auttaa meitä toimimaan silloin myös niissä tilanteissa, joissa meillä on vaikeaa. Me koemme vaikeita tunteita, ristiriitaisia tunteita, niin kuin me haluaisimme impulsiivisesti reagoida tilanteeseen. On no se tietoisuus siitä, että ei minkälainen ihminen mä haluan nyt olla, miten mä haluan tavallaan niin kuin esiintyä tässä kieltämättä vaikeassa tilanteessa, minkä arvojen takana haluan seisoa. Ja jos nämä ovat ne asiat, mitä minä toimin, mitä minä käytän.